Ei pidä nyt täältä. Tiedätkö sä mikä Romikolla Mitä hoi? Kaikki yhdettömät mittarit. Panna painoja. Vedätkö, että mä käyn missä usealla? Me kaikki vaan oli. Jere nyt Niko nukkuu sinne autoon. Ei mun usko mut kun sen teottaa. Massa.com Et sä mene maaliin. Tai kentälle. Et sä mene kentälle. Tämä on vittu meidän joukko. Että mä maksan vittu 30 tästä, että mä pystyn kentälle. Miksi? Meidän joukkueen diskataan, jos sä meet kentälle. Kato. Onks tää video? Missä ne Polonia just? Niko, kävele suoraan! Tätä viivaa pitkin! Tosta, kävele suoraan, käy! Niko, kävele! Miksi? Kävele tuota Niko, kävele! Niko kävele tuota viivaa pitkin suoraan. En mä Tunne! Sitten se on meidän maali! Jos onnistut! Hei! Missä vitussa on meidän hei? Joukkoilla. Tantala. No niin vittu sauda se video tän. Hei. Joo, meidän peli alkaa. Missä on Olanen ja Jukka? Ja Nieminen ja Nikke. Hei! Mitä? Niko kysy paljon peli on. Ei paljon oikeesti oo. Se ei oo edes alkanut. Eikö? Onks tätä hötsyä vaan? Eiks sä? Tuolla on toinen peli menossa. Onko? En mä... Luuletko, että sä pelaat koko ajan? Ei kun mä... Ei mut tiedätkö... Mä luulin, että meidän peli on jo alkanut jo. On. Noin kuolen, no vitun niin. Ei tule enää tuolta. Jos me saadaan auttaa, niin saman teolla. Onko toi Nieminen? Missä? Eikö Jukka joo? Missä? Missä ne on? Vittu niin lähkee. Jukka! Paljon kello nyt on vittu oikeesti? Ja vittu arvaa paljon kelloa. Oi vittu nitse. Nouse! Sä sanoit, että sä teet sen yhden maalin. Mä tein tänään maalin.